Moi kaikille, täällä on Salla. Ja niin, nyt aloitetaan uutta niin, skenaariota Sips 4. Ja semmoinen skenaario kuin uusi kasvo. Eli meillä on valmis Simsi. Sen nimi on Nova, muistaakseni. Ja tämä on tosiaan uusi kasvo, mutta uuteen paikkaan on pelottavaa, varsinkin jos ei tunne sieltä ketään. Se voi kuitenkin olla myös jännittävä seikkailu. Tutustuta uuteen kotiseutuun. Hanki ystäviä ja pidä tupaan tuliaiset, joista koko kaupunki puhuu. Ja tässä on palkintona on innokas tutkimus, retkeilijän piirre ja sitten joku bonuspalkinto. Ja mahdolliset lopputulokset on tosiaan, että rakkautta ensisilmäyksellä, kaupungin puheenaihe, pikaystävät, erinomainen ensivaikutelma, tulokas toivotettu tervetulleeksi. Ja nyt tämä skenaario toimii, koska viime skenaario, niin se ei tullut päätökseen millään valmiiksi, joten sinne mä en saanut sitä yhtään kohtaa mitenkään, vaikka kuinka mä yritin, niin ei onnistunut, joten se lopetettiin kesken. Ja tai päätettiin, että se on menty läpi niin kuin ilman, että saatiin mitään palkintoa, mutta sitten mä en tiedä, koska mä aloitan niillä aiemmilla skenaariopereillä, niin kuin sitä Let's Playin, mä en tiedä vielä koska, että niin varmaan siinä sitten, kun saan muutaman skenaario vielä tehtyä tämän skenaarion jälkeen. Että niin, joo. Seuraava skenaario on mulla valmiina, että minkä skenaariohaaste mä teen tämän haasteen jälkeen. Tää palataan sitten silleen Novan perheeseen itse tämän päätöksen jälkeen. Mutta joo, elikkä Nova on ei Nova kuin tämä. Vara Novel tässä. Ja se on tosiaan freelance-taiteilija. Me pitäisi valita keikka. Ja sitten se on niin kuin taiteen ystävä reipas, ulospäin suuntautuva seurallinen. Ja mieltymykset on pitää kuntoilusta ja maalauksesta ja pitää bluesta ja popmusiikeista ja sitten pitää sinisestä, pinkistä ja purppurasta. Ja elämäntapoja ei ole vielä. Joo. Elikkä kamera pitäisi esittäytyä viidelle simsille. Sitten vapaaehtoinen on mikrofoni tai soitin ja sitten ostaa koristeita. Elikkä tehdään niin, että tehdään nuo aika bonukset tässä heti saman tien, koska ne on nopeasti tehtynä. Ja muutettiin tänne, en muista mikä nyt tää paikka oli, mutta kumminkin tämmösen taloon, niin tässä on alakerta ja täällä on sitten yläkerta. No niin, siitä saatiin ne tehtyä. Sitten valitse keikkaa. Mitä sitä on? Esittelee viidelle simsille. Okei. Okay. Hyvä. Meidän pitäisi valita nyt keikka täältä. Toimeksi annot, eli muotokuva muistoksi jälkeläisille. Tiistai, joo. Poliittinen ajo. Eikä tehdään tuosta tuo. Meidän pitäisi nyt sitten
Joo, tutkin mallikuvia. Maalaan muotokuvaluonnos lehtiöllä. Hyväksytään muotokuva, eli joo. Juh. Tutkin mallikuvia. Joo. Okei, mitäs täällä on? Täällä on aivan nimenomaan Justin ja asun aivan tässä lähellä. Pääsemme varmasti pian tapaamaan kasvotusten. Joo. Kyllä. Niin. Tuolta. Ja tutkin mallikuvia. No niin. Joo. Jeps. Mitä ostaa muuten se lämpöjutska täältä. Tämä termosta. Termosjuttuu. Otan tuon seinät ja tuohon. Noin. Noniin. Ja. Nyttä. No niin. Mitäs tää on? Tee digitaalisvuonna sinä muuta kuvaa sinisillistä, jonka valokuvaa. Toiminta on vähän operin kanssa. Okei. Mitäs täällä on? Mustan tornin etuvart, jossa paatulla... Ei missä... Joo, myöhemmin. Myöhemmin. Noniin. Nopeasti. Noin. Mainita. Sitten. Freelancia. Noniin. Ja sitten. No. Digitaalisti luonnos muotokuvaa Simsistä, jonka vaan toiminta on freelance-osiossa. Ei, sä oot tutkinut niitä. Niin, no joo. Nyttempi, tota... ei täällä oo niinku... Jos menisit tota... Onnoslehtiöllä... Matkustakää. Joo. Ja sitten ystävällisesti. Niin. Ja odottua niin kuin... Noin. No niin. Famei, muchi pichi. Bencho. No niin. Mainita mainita. Poma. Maybe go be. Vobao zoom. Kolme pitää tutustua. Seuraavasta kanssa 10 kertaa, okei. Mitä? No joo, ja...
naapurit sisälle. Ei täällä ole muita akkuja, tai yksi ainut. Yksi ainut naapuri vaan. No, esittää ystävällisesti tuollekin. No niin, tulee hedelmän kakusta. No niin. Skiba vimpa vimsklebina. Oh, se on syömää. Floima charno. Oh, joi. No niin. Se ruuhasta. Kuvailee uutta ideaa. Tulee ateriasta. Esitä imitaatio. Juonta. Haskettu. Nopeutetaan vähän tätä aikaa tässä. Nopeasti. Ketä tulee lisää? Sitä ystävällisesti. Unelmista. Tulee kuntoulusta. Väriteoriasta. Hän tulee siinä. Hop. Pitäisi vielä neljälle esittäytyä. Kahdelle siis vielä. Esittäytyä. Pistetään tää tuonne. Laita pois. Ja siitä ja... No täältä nyt sitten tota... Ei vieläkään. Dude. Joo. No ikkä voitais mennä sitten tota... tuonne... Ressaan tuossa. Noin ja... Kuvaile uutta ideaa. Kazoom! Kuza Quimp? Bunkler! Kerro unelmista. Oh, Zilnoi. Kalapaikoista. Korbeini Shasavim? Plivar? Sä et varan kasvusta. Nisoda? Nisoda Zag. Sitten täältä pitäis ottaa tuota... Nisa Faba. Gambila Muji Piji. Se tutustuu hommeli. Okei, sä lähdit siellä. Okei. Ei sit väkisin. Ei väkisin. Lähdetäänpäs tästä nyt sitten tuonne... Niin. Otetaan tätä vähän porukkaa mukaan tuosta noin. No niin, elikkä. Tuonne esittää ystävällisesti. Täällähän tulee hyvin porukkaa. Tuossa esittäydy tuolle ja esittäydy ja...
niin mainiota mainiota. Tää tulee porukkaa. Mahtavaa. Esittäydy. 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 Hei, Candy Karhu. Okei, jene päivystyä takain. Selvä. Ai sitten. Tää on kunnon keskustelut meneillään. Kunnon keskustelut meneillään tosiaankin. No niin. Mas täällä on? Tos vinkistä. No ne ollaan justiin paarissa. Ja sitä imitaatioa. No joo. Viidestä päivää ja... Esittäydy ystävällisesti. Saadaan tästä vähän porukkaa kasaan. Tutustutaan näin vähän simseihin. No niin. Ai, joo. Sitten lähdetään tästä vaikka tonne. Kun se ei nyt tuota ottanut kumminkaan, niin lähdetään tonne kuntosalille. Otetaan tätä kaikki joukkoon. No niin, elikkä. Treenataan yhdessä. Okei, sulla on vaihtunut hiostyyli. Ei vaihtunutkaan, jos... Joo. No niin. Mataa. Tää kuntoilla tunti verran. Tää pitäisi esittäytyä jollekin. Jollekin. Sitä ystävällisesti. Noin, mahtavaa. Tässä kolmelle kertoo vitsin, että se on vapaa toinen. Varmaan se bonusjutu, niin ei jos on tehnyt niitä vapaa-aikaisia juttuja, niin... No niin, sitten käyt suihkussa. Sitten palataan sen jälkeen tuonne kotiin. Joo, nälkä, ollaan uninen, ollaan likaisia. Ja, joo. Eka mennään suihkuun, mitäs täällä on? No joo. Niin, sitten mennään nukkumaan. Nukkumaan siitä, ja... Joo, eli... Lopetellaan tähän, ja... Et tosiaankin joo. En tossa varmaan... Teen nuo kolme vapaaehtoista juttua tuossa. Ne on täällä... Tuossa. Nämä varmaan... Teen tuossa videoiden välissä. Nämä vapaaehtoiset tästä.
Joo. Ja sitten jatketaan seuraavalla videolla sitten näistä kolmesta näistä haastejutusta. Nyt tänne. Mutta joo, pitemmän puhetta. Se on moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi!